sateisessa säässä. Uutisten aika, oikein hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Vasemmistoliitto on ottanut murskavoiton ja näillä näkymin 3 paikkaa Euroopan parlamenttiin. Hyvin menestyi myös kokoomus. Vaalien selvä häviäjä on perussuomalaiset. Toimittajamme Alek Neihum analysoi nyt Suomen tuloksia tarkemmin. Alek, ole hyvä. Kokoomus ykköspaikalla selkeästi 24,6% ja 4 paikkaa. Se ei ole valtava yllätys. Mutta vasemmistoliiton kakkossija ja 17,4%, 3 paikkaa. Sitä voi hyvällä syyllä kutsua suureksi yllätykseksi, jota kukaan juuri ei osannut ennustaa näissä eurovaaleissa. SDP, keskusta ja vihreät ovat kaikki saamassa 2 paikkaa. Perussuomalaiset joutuu tyytymään nyt vain 1 paikkaan. Samoin RKP on pitämässä tämän 1 kallisarvoisen paikkansa. Naama Galleria, 15 valittua. Kuulostaa toimintaelokuvalta, mutta kyse on Suomen europarlamentaarikoista. Mika Aaltola, kokoomuksen listan 1, Li Andersson, aivan jäätävä äänipotti, 237 000 ääntä tässä vaiheessa. Eero Heinäluoma, Henna Virkkunen, Elsi Katainen, Ville Niinistö uusivat paikkansa. Merja Kyllönen on menossa Anderssonin vanavedessä europarlamenttiin. Pekka Toveri, kokoomuksen kansanedustaja myös Brysseliin. Sebastian Tynkkynen on näillä näkymin sitten ainoa perussuomalaisten edustaja uudessa europarlamentissa. Maria Guzenina ja Anna-Maja Henriksson, RKPn puheenjohtaja, on pääsemässä läpi. Aura Salla tällä hetkellä kiinni kokoomuksen 4. paikassa. Katri Kulmuni toisena keskustalaisena ja Jussi Saramo vain hieman vajaalla 5 000 äänellä on menossa läpi. Aivan vihoviimeisessä paikassa tällä hetkellä kiinni vihreiden toinen meppi eli entinen puheenjohtaja Maria Ohisalo. Vasemmistoliitto on siis näiden vaalien yllättäjä. Puolue on saamassa 3 paikkaa, eli 2 paikkaa lisää. Vasemmistoliiton valvojaisissa on toimittajamme Kitta Koonen.